Hyvät katselijat ja kuulijat, idea painumusten säästämiseksi. Suomen kieli olisi uudistettava kirjoitettuun asuun niin, että jätetään joka toinen kirjain pois. Ja ainoastaan ensimmäinen kirjain olisi se olisi aina, sitä ei otettaisi pois, mutta seuraava otetaan pois ja sitten merkitään se kolmas kirja ja niin edelleen, joka toinen pois. Silti teksti on ymmärrettävää. Kun lukee koko lauseen, niin kyllä ei siitä mitään. Se on ihan selvää kielistä, siitä saa selvää silti. Suomen kielessä sanat ovat aivan liian turhan pitkiä. Se pitäisi olla sakset ja vähän leikata pois sieltä häntä päästä. Että sanat ovat tämmöisiä hirveän pitkiä sanoja ja tämmöisiä järjettömiä kielioppisääntöjä, joilla ei tee yhtään mitään. Kielioppi pitäisi yksinkertaistaa. Ja liitepartikkelissa pitäisi käyttää vaan, että pelkkä J-kirjain riittäisi siihen ilmaisemaan ja-sanaa. Ja sitten on-sanaa vaan olisi O-kirjain ja taas se N säästyy. Ja rivit lyhenevät. Puolet tekstistä kutistuu kasaan. Ja tämä vaatisi tämmöisen komitean. Eduskunnan alainen komitea miettimään, miten suomen kieli saataisiin lyhenneltyä ja uudistettua tähän säästötalkoisiin ja ympäristökysymykset ottaa huomioon, että tämähän säästää luontoa, kun joka toinen kirja jätetään pois. Tämä pelastaa luonnon. Maapallo pelastuu tällä, kun otetaan joka toinen kirja pois. Se on tuhlausta, siis luonnonvarojen tuhlausta, käyttää liian monta kirjainta, vaan se luonto kärsii siitä, kun me käytämme täysiä lauseita, turhia, vaan jos me toimitaan näin, niin kuin mä äsken sanoin, niin luonto pelastuu.